Asettaudu istumaan tai makaamaan rauhalliseen paikkaan. Ota mukava asento ja sulje silmäsi. Huokaise ja pysähdy. Tuo tietoisuus hengitykseesi ja tunnustele, miltä hengityksesi tuntuu tässä hetkessä. Pyri olemaan arvostelematta ja vain kuulostele hengityksesi liikettä ja laajuutta tässä hetkessä. Mikäli mahdollista, ohjaa hengitys sieraimiisi. Ala vähitellen kasvattamaan sisään- ja ulos hengityksiäsi laajuutta. Anna kehollesi lupa pehmentyä, muuttua painavammaksi ja rauhoittua ottamaan vastaan tämän harjoituksen. Kun olet valmis, anna mielikuvituksesi kuljettaa sinut matkalle. Matkaa suljettujen silmiesi takana johonkin sinun sydäntäsi sykähdyttävään luontomaisemaan. Anna maiseman kasvaa ympärilläsi niin suureksi, että voit kuvitella itsesi osaksi tätä upeaa näkyä. Katsele ympärillesi ja hengitä sisään maisemaasi. Tarkkaile ja ihaile kaikkea, mitä näet. Keskity nyt tiedostamaan maa, jonka päällä seisot. Tunne maan voima, joka kannattelee sinua vaivattomasti, ikään kuin samalla imien sinua puoleensa. Aivan kuin myös sinulla olisi juuret, jotka tekevät sinusta vakaan ja vankkumattoman, aivan kuten metsän vanhimmat puut. Samalla kun maa tukee jalkojasi, voit tuntea, kuinka lempeät tuulet alkavat vähitellen huojuttaa ylävartaloasi, silitellen kehoasi, samalla kun maan vetovoima pitää sinua turvallisesti pystyssä. Antaudu luottamuksella tuulen leikkiin ja nauti tästä keveyden tunteesta. Vähitellen tuuli rauhoittuu ja huomaat kevyen lämmön ihollasi. Auringon säteet ovat saavuttaneet kasvosi, lämmittäen tuulen viilentämää ihoasi. Ime itseesi auringon voimaa jokaisella solullasi. Samalla kun nautit auringon energiasta, kuulet taustalla virtaavan veden voiman ja tunnet, kuinka hymy kohoaa kasvoillesi. Hengitä sisään tätä kaikkea ja tunne luonto ympärilläsi. Tunne luonnon voima ja ennen kaikkea tunne, kuinka erottamaton osa sinä olet tätä kaikkea. Sama voima virtaa teissä molemmissa, sinussa ja luonnossa, elämäsi jokaisena hetkenä. Katso vielä kerran maisemaa ympärilläsi ja valmistaudu vähitellen jättämään tämä harjoitus. Kun olet valmis, tuo tietoisuutesi takaisin hengitykseesi ja kehoosi. Voit vähitellen alkaa liikuttaa sormenpäitäsi ja kun olet valmis, avata silmäsi. Minun nimeni on Iisa Heinola ja tämän hetken sinulle tarjosi Nivos. Kiitos, että rentouduit kanssamme.